No niin, sehän on hyvä. Oho, tuossa oli tuo hyvä joulu. Jouluodotus sinne kaikille. Joko se kinkku on paistettu ja joulu on valmis alkaa. Täällä ei ole vielä paistettu, mutta eiköhän se tuossa sunnuntaina paistella. Katsotaan, tullaanko sitten kinkun paistamisvideot. Pistetäpä kamera tuohon, niin siinä kuuluu ääni, eli siinä on kaksi apuria tuossa. Tuolla on toinen apuri ja tuolla on toinen apuri. Ja ruvetaan tässä laittelemaan tulet tuonne hellalle. Suohtaa vähän. Onpa tänne tunnettu roski. Mitä se äiti on tänne näin paljon näitä tunkia? Mitä se äiti on näitä koko kylän roskia tänne muuria? Ruvetaan tuosta niin. Laitetaan tule jaha. Nyt alkaa apureita liittää. Nyt alkaa sitten apureita tulla. No ei sinne voi mennä, kun siellä on poppa. Poppa on siellä. Poppa. Poppa on. Ei me uuniin mennä. Tule, laitetaan sinne tuli. Tulee lämmintä sitten. Lämmin tullut. Kato, niin mökki rupeaa lämpiämään, kun teillä on nyt ulkona 14 astetta pakkasta, niin pitäähän se nyt laittaa tuota hellaan tuuleen. Mun poppa tulee sinne. Otapa sinä heti tämä pitää. Otapa tämä apuri. No on niin mukava kahtoa. Otapa sinä se apuri siitä, niin suahan tulee. Se apuri saattaa muuten laittaa äkkiä sormet tuonne. Ei mihän tiedätte, että poppa ei saa laittaa sormia. Tuolle kun kuule laitetta eli vähän tuolta, niin tuolta tuohesta rykkäätä sitten tuonne, niin sieltä ne rupeaa kuule tulee. Joo, se on joululoma tässä alakulun ja ruvetaan tässä valmistaa. Tummaa sitten joulun ja siinähän mulla on sitten joulun jälkeen niin 27. ja 8. päivä käyn sitten siellä Urjalassa pilkillä Olajärven poikien kanssa ja niitä se sitten arki, tai eihän se arki tämä kun sitten on uusi vuosi on sitten ja tuota Sitten tullut eteen, niin rakeeni ampumisvideot ja nämä on tullut kanssa. Ja kaikki mahdolliset sydämit. Mutta miten tässä sitten joulua muuten vietellä, niin eihän siinä kun jouluruuat luonnollisesti syyvä ja näin. Kinkut paistetaan ja joulusaana saa käydä ja ihan perinteiset joulut tehdään. Vai mittepä ottaa asiasta mieltä? Mittepä tuu ottaa mieltä tuosta jouluhommasta? Niin. Tämä on tuota Runnin ritaarin virallinen hattu. Minä Runnin ritaari. Runni virallinen ritaari. Oho! Nythän siellä tulee tuikaa. Ruppepa lämmin tulee. Vieläkö tuo Emilin alakka, niin pientä se alakka, kun on lämpö tulla mökki. Ja tämä se on paras lämpö tämä. Tämä uunista tuleva, hellasta tuleva lämpö, niin tämä se on
paranlämpöä. Joessa kuule kun... Kaikki ihmiset kuule ei edes tiedä tämmöstä, että on ja... Jos sä tullut niinku... Se on niinkin uskomatonta, että... Jos sä päin tullut, niin... Tietystä päin niinku... Tietyltä alueelta, vaikka nyt Suomessa alueella, niin... Kaikki se ei saata ei Suomen sisällä, niin saattaa kysyä, kun ne näkyy tämmöset, että mistä napisilmää lähtee päälle. Niin tota... Olen uskomaton, että miten Suomikin on jatkanut niin, että... Ei ne sielläkaan joka paikassa tiedä kuule kaupungissa, että tuolla, että... Tuota niin... Tämmöiselläkin systeemillä sitä mökkiä pystyy lämmittämään. Eikö se ole uskomatonta ihmiset? Että niin, sitä vaan hellalla... Ei tarvi kuin hella ja tota ilmalämpöpumpun, niin rupee mökki lämmin. Tiellähän ei oo tässä mökissä niin pattereita, minkä näköisiä pattereita? Ja tähän on joskus aikana niin 70-80-luvulla niin katto lämmitys on laitettu, mutta se vie niin paljon sähköä, että se vie niin paljon sähköä kuule, että tota niin ei mitään järkeä, että ilmalämpöpumppu ja sitten kun lämmittelee takkoja ja tuosta helloa keittiössä, niin parhaiten se leviää. Riippuu aina talvesta, mutta keskimerin talveen mennään puita mökin lämmitykseen ja saunan lämmitykseen, niin semmonen 10-12 ehkä kuutiota. Viime talvena ei mennyt niin paljon. Mutta jonkun verran mennään puuta, mutta silti sinä säästää niin kuin sinä. Tää verta, että on se kattolämmitys pienä aina, niin siinä mennään se lämpö ihan suoraan hukkaan. En tiedä, miten ne on aikana semmoisen edes keksinyt. Mutta joo, ei tässä tämän kummoisempi. Tällä se joulu alkaa tästä ja joulunvietto. Ja tuota, vaimon kanssa tehdään varmaan se kysymys vastaisi videokin tuossa joulu. Kyllä varmaan tässä joulupyhinä tehdään se. Uusi kysymys vastaisi ja sillä lailla lähdetään tuota liikenteessä. Mitäs muuta mulla oli? Tulikos mulla mitään muuta mieleen? Tässä ajatuksia. Ajatuksia. No ehkä mulla tässä oikeastaan tämän kummasen. Ajatuksia on. Ja mä aatoksi on tulilla jo ja... Laturihan siinä vähän temppuun vähän, mutta se suottiin kuntoon ja... Matka jatkuu. Hattu pois. Hattu pois. No, tulehän katsomaan tänne, katoopas. Tuti pois. Tiedä se, Eemi. Katoopas tuonne kamaan, katoopas. No, ootko siellä, mitä sä oot syönyt? Ootko sinne suklaata? Ootko suklaata syönyt? No pitäähän sitä jouluna vähän suklaata syönyt, niin. Tulloko se joulupukki? Tulloko? Mitähän se pukki? Tulloko se joulupukki jäällä? Tulloko? Mämmi. Mikä? Mämmi. Sinäkö oot tuolla? Kyllä se Eemi osaa jutella jo, mutta vähän joustelilla kun älyvää, että tuossa on kamera. Tullako se joulupukki sitten? Mitähän se pukki tuopi? Tuokkohan se aatoja ja kaikkea semmosia. Niin. Mutta ei tässä tämän kummosempia. Luetaan tässä... Pikkuhiljaa lopettelemaan ja tuota... Katsotaan mitä tuota on tulevan pitää sitten. Ei mulla tämän kummosempia. Siinä oli vähän tuommoista raakavideota. Vähän aamun touhuja tässä ja tämmöistä meininkiä. Tämä on sitä aitoa suomalaista meininkiä, maalaismeininkiä. Aito, siellä lapsetkin. Katsokaa, 2-vuotiaat lapsetkin.
Katsokaa, tämä on sitä aito. Siellä 2-vuotiaat lapsetkin puita touhua. Ne eivät istu sormipyllyssä sohvalla, vaan 2-vuotiaana täällä touhutaan puuhommissa. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmaa.